Tervetuloa Sana Jumalan palvelukseen täältä Pauli Kivioja. Olen liturgina ja saarnaajana tässä Jumalan palveluksessa. Tässä Jumalan palveluksessa Raija Tyni on kanttorina, Pirjo Pakanen suntiona ja tekstin lukijana Virpi Raija. Tervetuloa myöskin kuulolle te rippikoululaiset, jotka seuraatte tätä Jumalan palvelusta. Olkaa korva tarkkana tekin, sillä teille tullaan esittämään muutamia kysymyksiä tästä Jumalan palveluksesta. Jumalan palveluksen. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Rakkaat kristityt, me olemme paaston ajan toisessa sunnuntaissa. Paaston aika merkitsee, että kristillinen kirkko on kääntynyt. Tämä on odotuksen ja katumuksen aikaa. Päivän aiheena on rukous ja usko. Jeesus taisteli pimeyden valtoja vastaan myös parantamalla sairaudet anteeksi. Tähän toimintaan liittyvät myös rukous ja usko. Käykäämme nyt yhdessä tunnustamaan syntimme synnin tunnustuskaavan 706 sanoin.
olisin sinne ristiin naulittu. Herra, armahda minua vaivaista synnistä ja katso puoleeni laupeutesi silminne, niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltä, ja ryöväriin ristin puulla. Anna minulle pyhä armosi, että minä niin kuin Pietari itkisin syntejäni, niin kuin syntinen nainen sinua sydän ja ryövärin kanssa saisin katsella pyhiä kasvojasi taivaassa iankaikkisesti. Mutta hän on myöskin anteeksi antava ja laupias. Hän on kuullut rukouksesi ja antaa Kristuksen tähden kaikki syntisi anteeksi. On lunastus, rikkomustemme anteeksi anto. Monet ihmiset puhuvat sinusta, hyvä Jumala, olet sanonut ja opettanut. Kiitos niistä, jotka sanoilla sinut. Tänään kiitämme erityisesti niistä ihmisistä, joita kohtaan. Kiitos naisesta, joka oli valmis rikkomaan kallisarvoisen voidepullon voidellakseen Jeesuksen jalan. Voisimme oppia jotain hänen rakkaudestaan, miten paljon olet antanut anteeksi myös meille. Kiitos, hyvä Jumala. Raamatun lukukappaleet kuulemme Vanhan testamentin ensiluvusta 32 ja Uuden testamentin Jaakobin kirjeestä luvusta 1. Samana yönä Jaakob otti poikaansa ja kulki Kahlaamon kohdalta Jappokin yli.
Saatettuaan heidät ensin vastarannalle, hän käski kuljettaa yli myös kaiken omaisuutensa, jäi toiselle rannalle. Siellä muuan mies paini hänen kanssaan aamun sarastukseen saakka. Kun mies huomasi, ettei päässyt voitolle, hän iski niin, että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen kamppaillessaan miehen kanssa. Mies sanoi hänelle, päästä minut nyt menemään, sillä päivä valkenee. En päästä sinua, ellet siunaa minua. Mikä on sinun nimesi? Hän vastasi, Jaakob. Silloin mies sanoi, sinua ei pidä enää sanoa Jaakob, sillä sinä olet kamppailu ja voittanut. Jaakob sanoi hänelle, sano sitten sinäkin nimesi, mutta mies vastasi, miksi sinun pitäisi Jaakobin siellä? Hän sanoi, minä olen nähnyt Jumalan kasvoista kasvoihin ja silti olen elossa. Aina eteenpäin ontuen lonkkaansa. Koettelemuksia, joihin joudutte. Tehän tiedätte, että kun uskonne selviytyy koetuksesta, tämä kasvattaa teissä, että olisitte täydellisiä ja eheitä, ette vajaita miltään kohden. Jos jotakulta teistä puuttuu viisautta, pyytäköön saava pyytämänsä, sillä Jumala antaa auliisti kaikille ketään soimaan. Mutta pyytäköön uskossa lainkaan epäilemättä. Joka epäilee, on kuin meren aalto, jota tuuli ajaa sinne tänne. Nouskaamme kuulemaan 7. luvusta.
Eräs variseus kutsui Jeesuksen kotiinsa aterialle. Meni sinne ja asetta asui nainen, joka vietti syntistä elämää. Oli aterialla variseuksen luona. Hän tuli sinne mukanaan alapasterille. Hän asettui Jeesuksen taakse tämän jalkojen luo ja itki. Kun Jeesuksen jalat kastuivat hänen kyynelistään, hän kuivasi ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Variseus, joka oli kutsunut, jos tämä mies olisi profeetta, nainen häneen koskee. Nainenhan on syntinen. Silloin Jeesus sanoi hänelle, Simon, minulla on sinulle puhuttavaa. Puhu vain, opettaja, variseus vastasi, sanoi Jeesus. He olivat velkaa rahan lainaajalle, toinen 500. Kun heillä ei ollut millä maksaa, oli molemmille velan anteeksi. Miten on, kumpi heistä nyt rakastaa häntä enemmän? Simon vastasi, joka sai enemmän anteeksi. Jeesus, hän kääntyi naiseen päin ja puhui Simonille. Katso tätä naista, kun tulin kysi, sinä et antanut vettä jalkojeni pesu, jalkani kyynelillään ja kuivasi ne hiuksillaan. Sinä et tervehtinyt minua suudelmalla, mutta hän, sinä et voidellut päätäni öljyllä, mutta hän voiteli jalkaksi sen vuotta, joka saa anteeksi vähän, se myös rakastaa vähän. Ja hän sanoi naiselle, kaikki sinun syntisi on annettu. Alkoivat ihmetellä, kuka tuo mies on. Hänhän antaa syntejäkin, sanoi naiselle, uskosi on pelastanut sinut, mene rauhassa. Aamen. Päivän evankeliumissa oli kolme henkilöä keskeisessä osassa. Oli variseus nimeltä Simon ja oli nainen, josta sanoi, ja Jeesus kolmantena. Merkillistä, koska yleensä variseukset arvostelivat Jeesuksen ateriaseuraa, hän syöjä. Mutta varmaan tämä Simon oli kiinnostunut Jeesuksesta ja hänen opetuksestaan. Se tapana, että sapattina vierailevaa ja synagogasta kutsuttiin myöskin sapattiaterialle. Tällaisen teon Simonista, että hän oli jollakin tavalla edelleen varautunut Jeesuksen suhteen, vieraanvaraisuutta, mitä ajatettiin. Hän ei tervehtinyt suudelmalla, niin kuin siellä seudulla oli tapana. Ei myöskään antanut vettä pesemiseksi. Eikä voida öljyllä vieraansa päätä, joka sekin kuului hyvin tapoihin. Ja tämä, kun me tätä tekstiä tutkimme, näyttää olevan tällaisessa asemassa, että hän halveksi erityisesti julkisyntisiä. Hän oli ilmeisestikin prostituoitu. Nämä sellaisia evankeliumit naisiksi. Ja Simonilla itsellä oli mielestään verrattuna, joskaan hän ei ehkä ajatellut, että hän täysin synnitön voisi olla. Mutta ei hän taas mielestään.
ja varsinkaan sitä anteeksiantoa nainen sai Jeesukselta, että kaikki sinun. Tämä syntinen nainen, hän oli omasta mielestäänkin syntinen. Hän oli kuullut Jeesuksesta, ehkäpä joltakin Jeesuksen seuraajalta, ja emme tiedä aikaisemmin jo Jeesuksen. Uskonut sen, mitä hänestä kerrottiin Jeesuksesta nimittäin, että hän on mies, hän, joka ja parantaa sairauksiakin. Hän oli tämän uskonut, kun hänelle oli kerrottu. Hän ei tässä evankeliumissa, mutta hänen tekonsa puhuvat puolestaan. Hän tuo kalleimman alabasteripullon, jossa on tuo yleensä vain tippa, käytettiin kerrallaan. Hän särkee tuon alabasteripullon, ottaa sen Jeesuksen jalkoihin. Läpinäkyvää kiveä, kalkkikiveä muistaakseni, joka hiotaan ohueksi. Tuoksu, öljy, se yleensä sitä käytetään pään voiteluun, mutta koska nämä siihen aikaan aterioitsivat makuasennossa tai kylkiasennossa vasemmalla kyljillään ja oikealla ottivat ruomaa ikään kuin matalien pöytien edessä. Tämä Jeesuksen päähän, hän jää sinne Jeesuksen jalkojen juureen ja siellä tekee nämä teot, mitä hän tekee. Hän vuodattaa kynne hiuksillaan ja voitelee Jeesuksen jalat. Simonin mielestä tämä ovat ja hänen käyttäytymisensä on sopimatonta. Ensinnäkin hän tulee sinne taloon, mies siellä sitten häiritsee ja koskettaa ja sen päätelmän, että ei Jeesus ole profeetta. Jos hän olisi profeetta, hän tietäisi, että se nainen, joka häneen koskettaa, on syntinen. Syntisen koskettaminenkin oli kauhistus, varsinkin variseuksille, naisen teot. Minkä vuoksi hän sydämmee? Hän näkee, mistä tämä käyttäytyminen johtuu. Tuo nainen on saanut ja uskonut syntinsä anteeksi. Katsanut sen velan, josta tuo Jeesuksen kertoma vertaus kertoo, että hän lainaa ja antoi velan anteeksi. Jeesus on valmis antamaan anteeksi, saanut syntinsä anteeksi. Sitähän se todistaa tämä kertomus kokonaisuudessaan, että siitä oli, kun hän oli saanut synnit anteeksi ja sen vuoksi hän tämän teon tekee. Ja mitä Jeesus tekee? Hän antaa uudelleen tuolle naiselle anteeksi. Anteeksi antoa. Tuo nainen myöskin sen ymmärtää ja siihen turvautuu ja siihen tyytyy. Yhä uudelleen myöskin saarnataan niin, minä sanon Jumalan ja Kristuksen puolesta, että sinä kuulija saat syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä, joten uskot, että uskosi on sinut pelastanut, mene rauhaan. Usko pelastaa ja rauhan. Paavali sanoo näin, että kun teet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Aamen. Sen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan,
Isän kaikki valtiaaseen, taivaan ja maan Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatus, kuoli ja haudattiin, astui alas tuoleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikki, on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi. Rukoilemme yhteisten asioiden puolesta. Murra sydämemme kovuus, niin että huomaisimme lähellä elävien ihmisten kärsimyksen vakavasti, kun he eivät saa osakseen kunnioitusta, eikä vanhempien kärsimyksen heitä, ja heillä on huolia lastensa takia. Nuorten kärsimyksen, kun he etsivät paikkaa kunnassa, mutta eivät sitä löydä, mutta heitä ei ymmärretä. Lasten kärsimyksen, kun kukaan ei kuuntele heidän kysymyksiään, eikä heillä ole ketään jo. Vaikeasti sairaiden kärsimyksen ja niiden kärsimyksen, jotka ovat katkeroituneita. Ahdistuneiden kärsimyksen, kun ei ole ketään, jolle voien kärsimyksen, kun mikään ei kevennä syyllisyyden taakkaa. Niiden kärsimyksen, jotka löivät vain kuolemaa. Herramme rukoilemme, auta meitä tuntemaan sinun rakkautesi ja rakastamaan muita. Vapauta meidät omista niin, että näkisimme ihmiset sinun silmilläsi ja palvelisimme heitä sinun kunnia. Rukoilemme vielä yhdessä niin kuin vapahtajamme on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahaan, sillä sinun on valtakunta ja voima. Aamen. Heitä ja varjelkoon teille ja olkoon teille armollinen, Herra kääntäköön teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Palvelkaa Herraa iloiten.